No niin, herra PewDiePie, se on video, se on nähty. Minä olen kiven kova sionisti, olen Israelin valtion kannattaja, Israelin kuuluttaessa Jaakobin kannattaja pojalle, niin Israelin heima, ei kristyille, ei muslimille, kenenkään mulle, vaan juutalaisille, kyllä. Ja PewDiePie videossa, se tiedä mistä tämä kohu johtui, niin PewDiePie sanoi videossa, että Dead to all Jews, eli se piti kaksi tyyppiä pitämään kylttiä, kommentoi sitä kylttiä tuossa Maxonin, että sanoi, että Dead to all Jews, eli kuolema kaikille juutalaisille. Mun mielestä oli aivan järky, siis aivan järkyteko, siis niin kuin harvoin muakin pistää noin vihaksi, mutta se pisti ihan hirveästi vihaksi. Niin kuin ajattelin, käski niin kuin juutalaiselle kuolema, ihan hirveetä niin kuin antisemitismiä. Se on niin kuin helppo huudella, kun on 52 miljoonaa tilaajaa ja 14 miljoonaa näyttökertaa ja sitten tienaa 7,4 miljoonaa vuodessakin tienaa rahoita YouTubesta plus varmaan muut sitten. On sitten helppo huudella, mutta mä haluaisin sanoa yhden tyypin, jolla ei huudella. Kenen siis 12.3? Elikkä ensimmäinen Mooseksina on 12.3. Siinä puhutaan siitä, että joka niinku siunaa niinku Israelia, sitä, tai niinku Abrahamia, niinku heitä siunaa niistä Jumalan sanoa, joka niitä kiroaa, niin Jumala kiroaa. Kyllä, ja se on siunaksi kaikille kansoille, kato Israelia tai Abrahamista alkaa puhumaan. Niin tosiaan tässä on tämä, että Jeesus Kristus oli juutalainen. Jeesus Kristus oli Jumalan poika, itse Jumala. Jeesus Kristus tuli lihaksi syntynyt neitsyt Marjasta. Eli synnyttämän elämän kuoli ristää syntien puolesta, kuoli ja haudattiin myös kolmen päivän kuolesta kirjoitusten mukaan. Kyllä kirjoitusta on raamattu, kuningasaakon raamattu. Niin kuoli meidän syntien puolesta. Ja jokainen kohutaan Herran nimeä pelastuu. Usko Herran Jeesuksen ja Kristuksen, niin pelastut. Kyllä. Tässä on semmoinen, että Jeesus oli juutalainen. Pelastus tulee juutalaisista, ei ole pakannut mistä se on juutalaisista pelastus. Eli PewDiePie niin tuomitsi itsensä helvettiin, kun pilkkaa juutalaisia. Ei se oikein, että se voisi pelastua, vaan niin ei halua pelastua, koska se pilkkaa juutalaisviha. Ja haluaa, että Jeesusta Kristusta vastaan. Jeesustakin pilkkaa samalla videolla. Eli ukon pukeltamaan Jeesuksessa vaikka mitä niin huhu. On siinäkin kyllä meininkiä kyllä. No, kannattaako? Mitä hyötyä, jos ihminen saavuttaisikaan maailman menettä sielusta, tai mitä ihminen antaa vastineeksi sielusta, että eipä siellä sitten mitään että jos polttouni kiinnostaa, laittamassa toisiin polttouniin, niin jos itsekin kiinnostaa polttouni, niin sinne vaan rohkeasti sitten helvettiin. Kyllä kun juutalaisia vihaa, niin natsipelleikä aika muuta tämmöistä. Niin mikä siinä sitten? Menkää helvettiin, jos haluaa. Kauheeta. Menkää te taivaaseen. Aamen.